Kovasti paljon anteeksi, jos tuolta taustalta kuuluu nyt urheilukilpailujen ääniä Pariisista. Siellä mummo seuraa olympialaisia. Mulla on pieni välipäivitys tulevasta matkasta. Mähän olenkaan sen verran kertonut, että lähdetään yhteen Euroopan tai Euroopan köyhimpään valtio monella mittarilla katsottuna. Tärkein tietenkin on kansantulo PKT per capita, PKT yhteenlaskettu ja monia muita. Mutta tämä päivitys koskee nyt mun hommia siellä, minä mun vähän piti tehdä. Niihin tulee muutoksia. Mä olen kirjoittanut sähköpostia pariin otteeseen ilmailuministeriöön, muutamaan muuhun ministeriöön, turistipalveluihin, muutamaan lähetystöön ja sitten yhteen muuhun osoitteeseen. Mä olen näissä sähköposteissa kysynyt, että onko pelkoa, että drone napataan lentokentällä pois tai että lennätettäessä tulee poliisit, nappaavat sen pois, mahdollisesti vaativat isoja sakkoja palauttaakseen sen. Kaikesta tällaisesta on nyt viime aikoina raportoinut, niin mä olisin halunnut vaan saada mustaa valkoisella, että näin ei tule käymään, jotta uskaltaisin sen riskin ottaa, että ottaisin dronen tähän maahan mukaan. Minkäänlaista vastausta ei ole tullut. Mielenkiintoiseksi tämän asian tekee se, että tämän kyseisen maan drone-säännöstöä löytyy neljän puolen vuoden takaa vuodelta 2019 netistä. Sitä ei ole millään lailla yhdenmukaistettu Euroopan unionin säädösten kanssa. Siellä esimerkiksi ei vielä silloin tunneta tätä avointa luokkaa eikä näitä tutkintoja, mitä EU-maissa vaaditaan. Tämä on aika lailla yhteistä niille muutamille maille, jotka vielä haluaa Euroopan unionin jäseneksi. Lainsäädäntö monilta osin ei ole yhdenmukaista ja vaikka olisikin, niin toimitaan vähän toisin. Mutta matka lähestyy, sinne mennään, mutta nyt näyttää kovasti siltä, että ilmakuvaa en sieltä pysty ottamaan, koska drone, jonka ajoin sinne ottaa, on kuitenkin niin kallis, että sen menettäminen ei tule mulle kysymyksiä. Ja mä oon myös ollut yhteydessä vakuutusyhtiöön, ne ei korvaa sitä, jos maan viranomaiset tämän multa pois ottaa.